Tigruja. Tigruja. Paskempi asia. Voi vitun heppa, älä jää jumiin. Täällä on... älkää tulko tänne. Täällä on tiputus. Takaisin. Saatana, mutti. Täällä on tämmönen... Oho. Ja ihan... Kolmen tähän tiikeri. Bossi tiikeri. Joo, se oli bossi tiikeri. Se akata? Voisitko vitun poni Tää jäi jumiin tää mun poni ja mä kuolin. Poni ei suostunut enää liikkuu. Kun mä swapnaan kotiin, niin pystyisikö sä swapnaamaan mut ja hevosen? Se hevonen on varmaan kuollut siellä niin tiikeri, koska se ei enää liikku se hevonen. Helpostihan tää menee. Mäkin muistin nyt, kun tuli kunnon taistelu, että miten tätä alttia käytetään. Anteeksi, tuli just semmoista. Jaa, tulikohan siitä edes damage? No ainakin nää vähän tömähti. Mut siis voin sanoa, että näin käy välillä oikeillakin hepoilla. Joo. Menee liian läheltä ja toinen vähän purasee. Joo. Ei tässä oo mitään kyllä. Aha, tuolla menee joku kivi. Tää ottikin lämää tosta. Joo, täältä menee kiviä. Siihen seis. Elikkä apaat mun nokan osoittamassa suunnassa. Elikkä... koilliseen päin niinku. Tohtori tulee. Aletaan olla huudella niin sanotusti. Joo, elikkä tosta niinku rinnettä ylöspäin ja siellä pitäisi olla luola. Varotaan hirveä. Okei, tähän hidas. Tässä on muuten iso tota noin niin... Mä oon käynyt täällä. Joo. Ja... Se on bossi! Mä tiedän mitä luolaa sä tarkoitat ja... Joo. Se on kyllä käyty. No, mutta kun nää ei ole käynyt. No. Tämä paikka. Ei Antsu ei käynyt. Tässä on Crowwave Jeppalsag ja sitten niinkun... Tossa on vasemmalla luola. Tähän kannattaa sanoa hevosille seis. Vaihtoehtoisesti me voitais sen järven länsipuolella oleva niin kuin The Barrow King niin hoitaa, mutta jes. Tämmönen paikka. Siitä vaan. Joo, hoidetaan vaikka molemmat. Joo. Joo. Hetkinen. Ja hei, tässähän on tää on Flippenin salainen paikka. Niin. Flippenin salainen palvontapaikka. Niin, tulkaa kattoo. On... Joo, tulkaa vaan tänne. Ottakaa nyt, mä laitan ton... Eiku hetkonen, mun piti... Tässä on tää tyyppikin. Missä tää hevosen sai siihen niinku... Toppolauvin, joo. Laitas tän kalar. Voiko alas tulla ja jättää tota... Ja voi siihen jättää. Voi tulla. Kannattaa kiivetä alas. Ei tarvi hyppiä ja murskata itseä. Mut jos huomaatte, niin tää on niinku Ovner-kaasuryhmä. Mulla olis, eikö mä kysyin, että mihin Petrolle? Nyt mä oon Discount the Grave. Mihin Petrollit jätetään? Ihan mihin tykkää. Jätetäänkö, onks tää hyvä kohta? En mä tiedä, en mä ikinä käynyt täällä. Okei, no jätetään tähän, hevoset on tossa lähellä. Etin mun pizzapalan tohon. Jees, pizzapalan. No, vähän niinku... Kun se näyttää ihan pizzapalalta, niin siksi mä sanon sitä. Okei, eli löysimme Flippenin salaisen palvontapaikan. Joo.
Joo, mäkin tosiaan ja ilmeisesti Sinion kanssa lähdetään. Joo. Martin vähän sanoi silleen, että joo, että tämä on käyty, ei täällä ole mitään taisteltavaa. Okei. Okay. Täällä on siis tota, jos joskus tarvitaan, täällä on pari petiä ja... Nice. Jos haluatte konvertoitua tähän uskontoon tai muuten. Niin... Okei. Okay. Miten menitte? Tunneliin. Laitteko te ylös? Tunneliin. Ah. Onks mä oikeaan suuntaan? On. Hitta kun olis joku tap... tai... Joku tapa mitä? Mä just sain, vastasin oman kysymykseni kun kirjoisin, että miksi... joku heppa seuraa meitä. Joo. Mä ajattelin, että hepalla on vähän mukavampi liikkua. Mut täällä tää varsinainen sisäänkäynti on. Me hypättiin vaan niinku keskelle tonne. Joo. Op, sori. Okei. Okay, okay. Ajoit sitten hepalla päin mua. Joo. Okei, okay, mielenkiintoinen. Eli tää Crevice on, ei olekaan dunkku, vaan se on tämmönen... Tai siis se on dunkku, mutta se on Flippenin dunkku. Niin Flippen voisi järjestää jonkun... Niin, Flippenin pitäisi täyttää tämän. No siis mun täytyy täyttää toi epäkuolella tai jollain ihan Flippenin huviksi. Mark my words. Niin sit. Joo, se mäkin joskus... Hiljaa poikasia! Mullakin joskus se oli entertaineri. Niin... mä en oikein... Semmonen ylimääräinen, mä toin sen tähän. Laitoin sen makaamaan tälle kivelle. Sitten viettelevästi. Mut sit tietysti... Tää peli ei oikein ymmärtänyt, että sen pitäisi olla makulla, kun Flippen tuli. Niin se oli seisu tossa kiven sisässä. Voiko kiva. Ei, okay. Mihin päin te menitte? Se olette siinä. Mä kulkaas sain heille possu. Yes. Pikkupossu. Villisiä. Joo, siellä oli alla pikkupossuja. Joo, right. Elikkä meidän pitäis varmaan se Barokin käydä partyomassa sitten. Joo. Pystyttekö te, jos mennään takaisin hevosille, niin pystyttekö te niinku seuraan tonne? Mä pystyn. Suoraan no lentoon. Mä oon jo hevosella. Joo, niin. Me muut niin. Joo, ei kyllä täytyy joku källi järjestää Flippenille ihan selkeästi. Olisiko se luurankoja vai mitä niin kuin? Molempia. Eikö, mä mietin serpentmenejä. Olisiko serpentmenit niin kuin kovia? Mutta... Eiks niin kuin epäkuolleet sopisi tuohon jeppaansakin? Joo. Niin, siksi mä en tiedä, että jos vieti turakkojen ja ruumiiden välillä vastaus on aina kyllä. Jeppalsak. Niin, eikö mä mietin just tota noin, että vois olla niin sitten vaikka villipetoja tai jotain muuta. Mitä parhain toi lastenleffassa opetti mua, both is good. Jos pieni säädet, ettei kukaan teistä tiedä tuota referenssistä. Olikohan sillä NPC, okei, Tyri odottaa meitä, mutta siis te näette kartassa ton ison järven meidän länsipuolella. Kai. Siellä on muuten epäkuolleita. Onks toi järvi, missä on Mounds of Dead? Mounds of Dead, niin sen länsipuolelle, jos kokoonnutaan semmoiseen paikkaan, että ei ole epäkuolleita, niin se voisi olla semmoinen hyvä. Mennään Mounds of Deadiin. Pitäis ottaa sieltä paikka, missä ei ole niinku epäkuolleita. No, siinä on epäkuolleita ihan hirveesti, mutta järven länsipuolelle kokoonnutaan. Joo, mä tuun tässä perässä. Niin, omalla tahdilla niinku sinne niin, ja ei kannata pysähtyä hirveeksi kattelemaan niinku karttaa. Ja tästä vähän Valheimin muuten tulee mieleen. Ei sitä karttaa yleensä tarvitse katsoa, paitsi silloin jos hukkaa teet. Niin, eli aina. Hetkinen. Mistäs on tässä? Evästauko. Noin. Tässä on kaarnaakin ihan hyvin. Joo. Jotkut pelaajat tosiaan fanittaa tätä Pohjolaa ihan hirveästi.
No, tää on kyllä. Tää on oma sellainen. Aavikko on hieman tylsä. Niin on, kun aavikolla ei ole siis ole hirveesti mitään. Se on aavikko. Padumchi. Mut joo, ei siis, en mä sitä Siptahia vastaanut, siis sen saa muutettua hyvin nopeasti tän niin kotiserverinkin siihen tosiaan, mut tosiaan sitä arvoin, että jos sille on käyttöä, niin pitäisikö sitten ottaa niin ihan serveri. Mut siinä on just se, että kun ei kaikki halua pelata Konania, niin kuinka hyvä se Sipta sitten olisi niinku, kannattaako sitä hankkia ylipäätään. Eihän sitä just nyt tarvi saman tien ottaa, vaan katsotaan vähän ajan päästä. Se on sellainen hyvä optio, tässä on jyrkkä rinne taas. Mä hitto hukkasin teet sekunniksi. Okei, te ette ole kauhean kaukana musta, niin mä lähden vaan juokseen. Niin. No mut voi olla, että... Tai niin, ja jos... Tossa tästä alkaa nyt toi epäkuolleita edessä myöskin. Ja takana susia. Joo, elikkä tästä nyt täytyy vaan mennä suhteellisen nopeasti. Joo. Okei, hetkonen, mistä tästä pääsee alas? Alas pääsee aina. Korjaus turvallisesti. Vittu liiku siitä! No niin, nyt me mennäänkin vähän alas. Okei, hevonen otti vähemmän damakea kuin minä alastulossa, selvä. Logiikka taas 10/10. Mut kysymys, jos hommaa sen toisen serverin, nyt mä hukkasin kyllä Ramin. Tuolla. Hukkasin minä. Mä oon täällä keskellä kuolleita. Pystyykö tän serverin tiedot tavallaan siirtää sinne vai onko se niinku, että pitää aloittaa peli alusta? No jos se on Sipta, niin se on alusta. Siis aloittaako nää niinku ihan... aloittaako uusilla hahmoilla ja... Uudet hahmot nollasta. Uusi paikka. Okay. Joo, kyllä. Sä voit tietysti katsoa, että voit tehdä saman näköisen hahmon uudestaan, että etsin sillä lailla niinku, mutta... Niin, ei sillä. Mä vaan mietin, että niinku... Mut siis tää... mä pystyn varmuuskopioimaan tän serverin tiedot, mutta mä en tiedä, että jos se on niinku kaupallinen serveri, että kuinka hyvin se sitten toimii, niin kuinka hyvin pystyy säätämään sitä niinku serveriä itsessään. Ootteko sä siinä edessä päin? Me ollaan tässä kiertämässä... joo, me ollaan sun edessä. Mulla on torchi. Mulla näkyy aaveet. Joo. Tai nää kiltit aaveet. Onks niitä kilttejäkin aaveita? No nää ei käy kimppuun. No se on kyllä ihan kilttiä. No ne mitä meidän luonakin näkyy. Onks niiltä emoteita? Ne antaa emoteja, joo. No toi käveli vaan. Okei, okay, tässä on tiputus. Tämmönen harju. Mä taitan tehdä hyvin tyhmän jutun ja tehdä itsestäni maalitaulun, mut mä en näe kirjaimesti. Täällä on kummituksia. Siellä te ootte. Siemeniä. Joo, perussiemeniä jo. Niitä saa oma. Miten tää istukaan taas? Eikö se ollu emote? Rää pohjas. Niin saat sen emoten valiko. Ja niinku tiedätte, niin me tykätään mennä epäilyttävän näköisiin paikkoihin. Jep. Mitenkö kaikki on? Mitä? Odotellaan tässä näin, että porukka kerääntyy. Me ollaan täällä täyttämässä vettä. Mä sain sen täytettyä, kun mä menin kyykkyyn siinä vedessä. Joo, se voi olla vähän ongelmallista aina välillä, että... Joo, kyllä mä sain sen ihan normaalisti täytettyä, ei mitään tollasia. Joo, no sä olit sopivassa kohdassa. Mä en meinannut saada sitä täytettyä. Okei. Ei. Okei, ready to roll. Söiks hevoset näitä kukkia? Hetki. Ihan pieni sekunti, mä tarkistan.
Riippuu kukista. Asuras Glory. Okei, ei se syö Midnightia kaikki hyvin. Mä pidän siemenet ite. Kyllä. Se on ihan hyvä. Voimme mennä. Alright, elikkä... Otapaan on vielä ton possun sille turvaan. Joo, siinä mulla on kans niin toi... Possu. Ei oo possu, mutta mulla on tiikeri niinku kannossa tuolla hevosella. Joo. Tiikerin poika. Mä Grandmaster Reperkitin voisin kyllä ihan antaa. Voi auttaa. Okei, voimme mennä. Jee. Kuulostaa. No niin, tykkään, että me muut ollaan tämmöisessä niinku... hyvin saturoiduissa väreissä ja sitten on sini väripilkkuna. Täällä niitä tulee... Hei! Käänpä vähän apata tolleen. Tarvitaanko me brimstonea? Joo, sitä saa ottaa mukaan, koska me ei muuten niinku... Täytetty suusi täällä. Tällä oli karhun pää. Joo. Ei kannata ottaa mitään tavallista roskaa. Joo, no siis... Mä en oo keksinyt mihin sitä tarvii. Ai mitä? Ivory. Eli norsulu. No, mä nyt laitan ne. Jaa, mä taisin kyllä keksii jonkun mihin se. No mihin? Sitä käydetään. En mä muista. Sitten on niin kauan. Perinteinen. On sitä varmasti johonkin käytetty. Mut se, niin. Siitä tulee enemmän kuin on ollut käyttöön, niin se on lähinnä ollut. Hmm. Ui! Saatana, mikä paskiainen toi olikaan? Rock nousi. Aa, tää oli niitä paskiaisia. No. Se lakos aika helposti. Ja kun tossa olisi mennyt Hei, siinä se vihu on! Se kävi maan alla! Niin kävi joo, se pukas jo niin. Mä olin just sanomassa, että ihan kun tossa olisi vetänyt yksi. Joo, joo. Mä luutan niin tän tästä. Mä näin sama. Joo. Joo, toikin vihollinen kävi maan alla. Okei, mulla on brimstonea meille. Joo. Joo, mullakin on brimstonea. Joo, sitä muuten joutuis hakemaan, niin se on ihan hyvä tämmönen. Alright. Mihin se käytettiinkö? Sitten tehdään terästä. The Pyrokring. Demon Blood Required. Alright. Noi, nyt se avautuu. Siinä on demonin verta teillä. Sitä sai kyllä jostain täältä läheltä. Joo. Tosi lupaavaa. Sori, mä joudun vastaan äidillä äkkiä yhteen kyssäriin. Sano moikka sille. Joo. Hidastakaa, jos Antsu. Joo, mä itse asiassa teen vielä kans tänne, että mä pistän itselleni. Itse asiassa mä laitan perustortsin käyttöön, kun mä Petrolli kannattaa kans varmaan pistää tässä vaiheessa. Joo, tuolla on. Ai niin joo. Tähän voi laittaa. Ei, ottakaa se hetki, mä teen Petrolli. Ei tietenkään pakko, mutta... Et kun tää peli tekee mulle kaksi petrollia. Ihme piti jättää tähän jo. Toi näyttää aika isolta. Mitä siellä on? Joo, niin näyttää. Odotetaanko, että Ants tulee ja... Joo. Mikä vittu? Sano Antsu, kun oot valmis. Toi ei mitään kiirettä. Mun lause jäi kesken syystä, koska mä näen nyt mikä vittu siellä on, että... Ai niin, tohtori on velho. Niin. Tai sorcery, tai noita. Mites tää nyt toimi? En mä tiedä. Pidä hauskaa. Leijuvia kiviä. Pitää lausumatta meihin. Velhoudesta tulipa mieleen Magica 2 niminen peli. Ootteko pelannu? En oo kuullutkaan. Se on neljän pelaajan co-op ja siinä sählätään taikuudella ihan kympillä. Okei.
kuin ei, mutta otakas se, kun mä heitän lauta. Mä oon ehkä kokeillut joskus ajat sitten. Niin kuin siinä näppäimistöstä voi niin kuin näppäillä erilaisia riimuja, joten sä voit vaikka luo, kivi, pääsi päälle, splat. Et siinä tehdään kaikki mahdolliset virheet magian kanssa ja vielä enemmän. Ja sitten tietysti niin kuin oma esimies ei ole missään definitely not a vampire. Juuri näin. Tää se oli. Okei, nytkö mennään? Antsu valmis. Nytkinen. Japs. Laitaisko? Elääkö toi? Joo, nyt siihen tuli se 3 tehtiä. Se on kuulemma kuolematon. Eiks mä edes siihen lämää? Joo. Ei se edes syönyt kertaakaan. It is the king or his ghost. Diadem of king ghost. King ottakaa joku noin tavarat siitä. Mä pystyn joo saamaan. Flippeni on ilmeisesti käynyt täällä kans, niin katsotaan. Mikä toi hohkaava se liilakivi oli nimeltään? Se on Radium Gem ja niitä on meillä aika paljon. Katsotaan, onko täällä muuta kivaa. Mä en oikein nähnyt tommosta. Meillä on niitä hirveä kasa kyllä. Laatikoissa. No, te olette pelannutkin tätä vähän enemmän kuin minä. Löytyykö mun hahmo on pikkasen januuni. Löytyykö aarelaatikoita? Kaikki voida. Pois. Ja vois laittaa ei, kai nyt tässä vielä. Ei. Tosi täällä ei ole mitään muuta. Se löysi. Täällä on tämä. Puhuva. Vanquisher of the king beneath. Joo, sait new knowledge. Mitä se tarkoittaa? Vanquisher, eikö se ole joku valtaa tai niinku vastaava? Ei kun hävittäjä, siis Kingslayer Polearm ja Kingslayer Daggers. Siis yritättekö te jotakuta seuraa tommonen vihreä pallero? Joo, se on mun loitsu. Okay. Ai niin tossa se on, aivan. Pääseekö tosta kiipeen? Itse asiassa mä teen... Kyllä mä oon tainnut tän hakea. No. Haetaan varaks. Mikä opeliski missä? Tämä. Missä sä oot, Siri? Olen opeliskilla. Okei, mä tuun sinne ylös. Opeliski already attuned. Okay, gaining corruption. Toi on jo opeliski. Niin, eli tästä pysty täyttämään tätä waterskinia. Juu, tästä just alkaa korruptoitumaan ja hyvin. Missä sen sai attuunattua? Okei. Okay. Eellä painat vasta. Already attuunat, hyvä. Okei, okay, nice. Mä en ole kauheasti onneksi tarvinnut. Sitten. Mons of the Dead. Oliko täällä bosseja muuten? Tossa ei, jostain syystä toi... Eiks toi on vaan semmonen kylä? Mä muistan, että mä käynyt tässä kylässä. Tää on kivan näköinen kasvi. Mikä tää on? Vittu, mä haluan tän ison kasvin. Niin joo, Antsu ei aikaisemmin ollut täällä. Mä muistan, että mä olisin mennyt. Mä oon kyllä mennyt tässä, kun tuolla on toi Britkenwoodi. Joo. Ja sitten Barrow Kingissä olen käynyt. Sieltähän me tultiin. Mut joo, mä oon tässä muistaakseni ajanut läpi. Me käytiin jotain tekemässä. Tohtori löysi jotain. Korkean paikan. No, se on riittävä syy useimmille. Joo, täällä oli ystäviä. Sun
ystävät ei oo mun ystäviä. Täällä on. Me katsotaan, jos täällä on arkkuki. Joo, sä taisit lyödä sen arkun rikki. Hardened Steel Cleaver, kyllä ja kiitos. Kaks warpainttiä. Aha, toi on toi warpaintti, mikä nytten on. Tarvitaanko me... Ei tarvita noita. Mikä toi yksi on? Halutaanko me painting? Painting. Tää olis maalaus. Tarviiko seinät maalauksia? Simmeri on steel. Ei me kai. Okei. Okay. On meillä jotain maalauksia siellä kasessa. Ota jos tykkäät. Kantaja. Niin, no ei oo enää. Joo. Saiks hitto, tää olikin paska warpaintti. Ei itse asiassa ei ookaan. Tää näyttää nyt hyvältä. Näyttää tossa pikkuikkunaseen paskalta. Tada! Joo. Kun toinen oli se mikä sulla on ainakin selässä. Niin täällähän me ollaan kai riahuttu ihan niin hirveästi. Oliko se? Katsotaanko mä? Ei, se oli Rami Tyrillä. Tästä tulee yksi puolialaston nainen tappeleen. Otetaan elämänä. Otetaan elämänä. Mitä se otetaan? Pitäis olla pamput mukana. Mulla on yksi pamppu. Mulla on yksi sitten toi... Joo, mullakin on. Tää elämänä ottaminen on paljon vaikeampaa. Mulla on narua siis. Mä annan tän teijät tainuttaa. Älä kuole! Oh shit! Se kuoli! Aha. Se tippui maahan. Mä en tiedä, tönäsiks mä sitä vahingossa vai kun se oli tossa reunalla kuitenkin, niin... Joo, sillä on liian vähän heltti. Oh no, sinikuoli. Taas. No kun sä sanoit, että sitä ei saa tappaa, niin sit... Okay, niin sit sä päätit itse kuolla. Ei, kun se sitten tappoi mut, kun mä en voinut tehdä mitään. Se oli uhrautuvaa pelaamista. Siis mä yritin rollata siitä pois, mutta mä jäin jumiin siihen, joo. Siinä se silta, niin siihen reunaan jotenkin. Joo, näin pääsi käymään. Mä sain siltä vähän tavaraa meille. Joo, oliko sillä mitään mielenkiintoista? Chimmerian turstasset ja noin jalat, ja sitten sillä oli Hardened Steel Arrowia. Sini on tossa. Sini on joo, tulossa. Mä tuun siihen. Joo. Minkä vaan. Mä vähän hiilaan, että mä kuule tässä matkalla. Kohta voi tulla lisää kyllä tappelua tänään. Tää on niitten leiri. Joo, nää on aika... Kui saatu ovia tappelemaan. Hello. Nää on jokin... Saatat ystäviä heti. Nää on kimmerialaisia ja kolmostason, että... Silleen niinku... Ihan pätevää porukkaa kyllä. Tosin mä en... Mitä... Saiks noita niinku warpainttia mitenkään pois? Kai sitä jotenkin saa. Sen sillä semmosen lappeesujutulla. Pasessa on ainakin niitä. Okei. Okay. Sitten mä vaan vaihdan. Eikö se kuolemallakin lähde? ei. Kuolema kuittaa univelat. Eikö? Saako ampua eikä tonne sisään? Mulla olisi tässä hyvä tähtäys. Joo, täällä on etuportilla on kaksi tyyppiä. Mutta nyt. Eiks warpaintit kannata laittaa sillä mikä sille onkaan systeemi. Visuaalilla. Mä akkusin pari tyyppiä. Tai itse asiassa ota sää täältä luutti. Oliko mitään? Mä pistin etuportilla olevat hengiltä. Advanced weapon repair. Hei, täällä on yksi tyyppiä sisällä. Joo. Vittu, se ei ottanut. Toi on... Älä nyt! Oli se sittenkin vihollinen. Sorsa oli.
toinen tuli selkää. Fighteri kolmonen. Mä katon sisätiloja, onks täällä mitään kivaa. Forgotten Tribe. Mä löysin vähän eiliä. Olut aina mukaan tietysti. You found some ale. Eppinen suomalainen niin kuin luutti heitto luutista on. Mitä löydät? Olutta. Siitä parempi on vaan ämpäri. Hei, täällä on tämmönen. Täällä on kivan näköinen maalaus. Mä haluun tuonne. 2 warpainttia, mä kokeilen näitä. Black Candle. Mitähän se tekee? Se on musta kynttilä. Niin, se palaa. Antaa valoa. Niin. Tulee kuulemma tarpeeksi tilaa, niin tehdään tämmönen. Tästä tuli Brazierit voin ottaa mukaan Master... muutaman brikin. Ja tässä toi ase. Perfected. Se on lyhyt miekka, mutta se on aika optimi. Näitä on kyllä meillä, niin siis... Mut toi on perfekti, toi on ihan ok. Mutta siis kannattaa nyt vertailla, että onko se kuinka hyvä sun nykyisen aseeseen. Näitä alkaa olla näitä high tier kamaa aika kivasti. Niin ja eiks mekin pystytä tekemään perfected juttuja? Kyllä mun käsittääkseni. Joo, ja basessa on tosi paljon hyviä aseita kyllä, että sieltä saa ottaa. Tässä on joku, no, mikä kanssa voi jotain interaktoida. Mikähän se on? Kivi. Ei. Onks täällä lappua tai jotain? Niin joo, toi Press E to interact. Nyt mulla on tämmönen kunnon. Niin tämä kivi. Vai? Mä en kyllä ihan varma, että tuliks tässä edes muuta, että oliko se vaan toi Rotbrand sit loppujen lopuksi. Ja oltiinko me vaan tässä ihmettelemässä tosi pitkään? Sekin voi olla. Niin mäkään en muista, että tässä ois niinku tarvinnut tehdä mitään. Mut eiks täällä pitänyt olla ainakin joku chesti? Niin, en mä tiedä. Täällä kuitenkin on tollanen... Asia on se... Täällä on tällainen kivi. Okei. Missä se kivi oli? Täällä. Ylempänä niin, se on noin kaukana. Niin okay, joo. Etkä, missä te olette? Ylempänä rinteessä. Spent our days fishing and sailing. I was an apprentice to the cult of Dagon. But then came the great cataclysm. The world shook, and our islands exploded in fire and chaos. Then, slowly, they began to sink beneath the waves. The dark water came, lapping, unstoppable, inevitable. The ocean, once our ally, now claimed all that we were with an insatiable hunger. We gathered what boats and wreckage we could, and we fled into the west. Okay. Mä oottelen vielä tätä. Mitäköhän tää Spectre Coating tekee? Se pitäisi tehdä noihin kummituksiin enemmän vahinkoa. Okei. Okay. Joo. Okei, okay, me saatiin tietää asioita lisää. Joo. Mutta ollaan hiiltä. Joo, ei tarvita tähän hätää. Mitäs sitten? Tornien... Ui saatana, mikä toi ääni oli! Älä nyt sano, että se paskiainen heräs henkiin. Missä sä olet? Sä oot siellä.
Mä jätän tän tornin viereen vaikka hevoseen. Stand guard. Pysy siinä. Susia tulee. Hei, mun heppa, jos nyt et. Sun hevonen on scoutingissa sitten, että... No mä laitan sen stoppiin. Joo. Se ei anna mun laittaa stand guardissa. Okei, okay, guardin guardi. Joo, nyt se onnistuu. Joo, nyt onnistuu. Joo, se vaan pitää laittaa paikalle. Sini odottelee meitä. Joo, ei mitään kiirettä. Mä kaivelen tässä mun karkkipussia. Metsästän yhtä tiettyä. Ihmissilmiä. Mitä? Oi, silmäpunakarkit on kyllä hyviä. Sini on vaan sellainen. Mä en sanonut mitään silmistä. Mitä täällä tapahtuu? Tää on Conan-peli. Rami sanoi silmät, mä vastasinpa, että sun on semmonen hypänmakunen silmäpunakarkki. Joo, mulla on nyt se nuija kanssa, että jos tarvii taputtaa jotain lempeästi, niin... Joo, mullakin on nuija. Joo. Mulla on köyttä, että jos pitää roudata se lempeästi perään. Joo, jos löytyy joku hyvän näköinen. No täällä olisi porukkaa mun luona. Täällä on hyvän näköisiä nuolia tulossa kohti, että... Oho, karpentteri on aika kova. Käydään. Täytyy laittaa petrolia. Niin on hyvä kun muistutit. Juu, sillä on joku kiva. Pure alloidia, juu. Wolfpelttiä me ei varmaan tarvita. Ei oikein enää. No wolfpelttiä saa muutenkin. Mulla on nyt 2 Aptevanset Tripper Kittiä. Joo, no niitä on ihan hirveä kasa käyttämättä niinku meillä. Eli mä voin vaan tiputtaa ne. Joo. Aha. Se lataa hyökkäys. Se oli Sini, joka hyökkäsi, sen minä. Coast Guard Tower. Pääseekö tänne? Salted Equisite Me. Ei mun mielestä pääse. No sinne voi kiivetä. Okei. Okay. Joo. Okay. Sen päälle pääsee tosiaan. Alright. Jos me jaksetaan kiivetä noin korkealle. Lepäämatkalla. Tossa on hirveesti lepäämispaikkoja. Oot tässä niinku ensimmäisen kolmanneksen kohdalla. Mm. Mut joo. Kato taas. Käytännön vitsinä on se, että olisi nimenomaan tuo ylhäällä sitten se piikkejä, mitkä tiputtaisi meitä irti. Mm. Vähän haastetta. No, mä voisin nostaakin mun staminaani. Joo, kannattaa ottaa. Just. Onko se strenaa vai? Oliko se strenaa toi? Ei oo. Se... Agility taisi olla se nimi. Niin tää on taidettu jättääkin tohon viime käynnin. Joo, te viime käynniltä. Joo, no, owner kaasuryhmä. Vanir Totemia löytyy ja varpenki. Eiks tää hyvä paikka tolle? No mä nyt kato pääseks mä ylös asti sinne. Dictionary ja Gases Orbia. Mä muuten tota katoin vähän aikaa sitten. Pikku tavaraa. Jotain meidän vanhaa jaksoa. Ja sit siinä oli joku semmonen, että... Mikä se on, että... Tohtorilla oli jotenkin sellainen, että... Että miten mulla on inventaari ihan täynnä? Sit niputit 2 tällaista. Joo. Niin joo. Sillä, että tää oli varmaan joku painaa. Nyt menee muuten ihan vitun tiukaks tää kiipeäminen. Pääsin. Halleluja. Meillä on vaan bileet täällä. Miten toi toimii? Siinä vaan puhalletaan. Miten se puhalletaan? Paina heitä pohjassa.
ja interact. Ah, sit tulee ääntä. Hei, mulla on hieno idea. No. Oi, tossa olisi tyyny. Jos niitä olis kaksi. Mitä? Näitä. Oi, oi. Bändi. Täällä on bänditreenit siinä. Miksi joku rakentaa tornit näin lähelle toisiaan? Tai siis tovi ei ole. Hetkinen, heinää ja... siemeniä. Okei. Vege. Nuotioon. Ja nuotio jo. Tää cooking. Tää nuotio. Joo, niin näköjään. Tollaista sitten tulee. Orjasoppa. Olis kolmonen ollut toi. Ah, näillä on tommoset orjavankkurit oikein. Niin, voidaan mennä siihen ensin. Tää on kauppias. Supply materials for 20 ancient obolus. Kitailainen kauppias. Kauppiaan porukkaa. Onks tää joku uusi? Paljon mahdollista. Helm of the Mad Prophet, Tiger's Truncheon, Hardened Steel, Greatsword, Scroll, Fireworkseja. Okei, mielenkiintoista. Like you, we are strangers in this accursed realm. We seek a way back to our lands in the misty east. And though we have crossed the length and breadth of this hellish plain, a way out remains elusive. If you too wish freedom from this bedeviled land, we urge you to hasten our Lord's study of this new magic. But time is short, for there are others who oppose us. Rogue sorcerers who seek this same knowledge for their own selfish gain. We bid you seek out these defilers where they hide. Seize them and bring them back to our camp. We will take care of the rest. Ah. We will of course reward you. Rokue sorcereita nää ostaa. There are three ways. Joo, mä katsoin, että tähän voi laittaa pääkallon tai sitten tänne voi viedä. Nice. Jos on niin kuin you need an unconscious sorcerer. Joo. For a small finally, there is one more reward, but it is saved for a rare few who can achieve the impossible. Above all, our Lord seeks the hidden masters who stand behind these rogue sorcerers. Find them and place their skulls upon the altar. But beware. Hidden mastereita. Powerful magic wielders. Do not attempt to take them alive. Their only value to us is as skulls. Joo, mä voisin käydä vettä tyttöjen seuraa. Joo, Hidden Masterit tosiaan on velhoja, kovan tason velhoja, mitkä pitäisi vaan tappaa. Okei, okay, kitailaiset ilmeisesti antaa tämmösiä tehtäviä. Mielenkiintoista. Joo, mä en ollut tällaista ennen kuin nähnyt tässä. Tätä löytyy jatkuvasti uutta. Mä otetaan jo joku päivitetty juttu. Koska mä luulen, että me oltais tultu tästä pääovesta, niin oltais me nähty toi.
ykköstaso. No niin, sit voi mennä tota vasemmalle, oikealle, keskelle. Tässä on vähän kierrettävä. Kyllä mä luulen, että kolmistaan menee sen verran nopeasti, että me saadaan tää koko paikka. Niin, siinä on vaan enemmän tekemistä, jos haluaisi niinku ottaa tätä parhaimpia kaapata. Että se on se HR-toiminta tällä ei niinku pronssikautena on vähän haastavaa. Joo, ja kyllä me ehkä otettiinkin täältä joku silloin. Mä en oo kyllä varma. Joo. Tuossa on vieressä. Tää on kakkonen. Okei, tuossa on lisää kyläläisiä. Niitähän voi vetää. Blacksmith go smelteri ykkö. Ykköstä ei tarvita. Otetaanko me tää kolmonen? No ei me oikeastaan nyt tarvita tähän peliin niinku noita artisaaleja, että... Paitsi Taskmasteri voisi olla aika kova siis, jos löytyy, niin jos haluatte tehdä sitä niin siis näitä Wheel of Friendship tähän lähelle. Ja sitten, niin ja sitten niin kuin täältä ruvetaan rekryymään. Okei. Rekrytointia. Juu, noin nyt mäkin oon. Paikan päällä. Joo, tervetuloa. No, en oo ihan paikan päällä, mutta... Mä oon vielä raskas lastis. Ymir High Priest. Halutaanko me sen? Joo, mä haluan sen. Meni jo. No, ehkä täällä on lisää niitä. Ai niin, mullakin oli niitä Arkhamin vartijoina niinku nelonen ja kolmonen. Tosi hyvää kuvaa porukkaa, että... Ai mitkä? Mä en muista niitten nimiä, mutta Tarkan oli yksi. Siis tuolla meidän basissa, mutta... Pitää ehkä tähän HR:ään vähän paneutua, jos haluaa. Hetkinen. On täällä ruumismerkintä. Ja tuolla on joku priisti. Hei, katsotaan, jos toi on... Tai no, voi se olla se on normipriisti. Niin, mutta se high priest oli vaan hengaamassa. Ymir-priest. On high priest. Okei. Okay. Ja täällä on itse asiassa kaksikin high priestiä. Okei, okay, kumpi tahansa. Oo! Se on yhden priestin, voi ottaa. Minkä näistä haluat? Toi nainen on vaan tavallinen, sen voi tappaa. Voi ei, mä kuolen ite. Apua. Joo. Nainen maissa. High Priest on kohta. High Priest on maissa. Elossa siis. Northheimer Armorer 3. Tuon saa pistää henkistä. Kakkonen se on kakkonen. Wow. Oho. Toinen high priesti. No, täällä on ihan hirveesti nyt. Noin, sorcereri. Voi ei, tässä on niin paljon valinnanvaraa. Ai hitto. Noniin, mitä kaikkea te haluatte? Väärään paikkaan. Mä oon täällä vaan tykin ruokana nyt. Okei. Okay. No, fighterin sais ottaa. Mä kulkaan tän high priestin tässä nä. Joo. No niin, nyt se on kolkattu. Montako me saatiin tässä nä? Kissa.
Täällä on Ymir Highpriest. Joo, elossa. Jop. No tohtori, sä oot lahakemaa. No. Tässäkin on Ymir Highpriest. Sä saat valita. Joo, isotissinen Ymir Priesti löytyy tossa kans elävän. Jaa, niitäkö on naisia? No siis se on pelkkä priesti, se ei ollut High Priest. Joo. Niin on mieluummin tietysti High Priest. Joo, niitä on tässä kaksikin elossa. Pitäisikö meidänkin ottaa vähän HR:ää? No joo, mä huudan sitten. Ketä sä haluat? No vois vaikka tän ottaa sitten. Okei. Okay. Mä etelen nää muut pienet tästä. Ja toivottavasti mulla on puuta jostain. Okei, okay, unconscious. Sitten mä oon kuolemassa janoon kohta. Noin, juotu kunnolla. Okei, okay, toi on kolmonen. Oliko sulla tota ystävyyden pyörää? Ei varmaan. Mä siirrän sen meidän päätukikohtaan ystävyyden pyörään tai...